Kas, kas! Sä olet lenkillä. Mitä hittoa sä siellä puskissa lymyilet? No siihen mä jätän kernaasti vastaamatta, mutta... Sä voisit kertoa mulle, kuule, että mihin asti nää jatkuu nää Sorjosen alueet? En tiedä eikä kiinnosta. Kysy Sorjoselta. Aha. Vai niin? Etkö sä pelkää mua? En kutsuisi inhoa pelkäämiseksi. Hei, Anni, hei. Se, mitä tapahtui silloin Pirun vuorilla... On mulla hyvässä muistissa ja paljon muutakin, mistä sä ehkä kuvittelet päässeesi eroon. Eroon? Miten niin? Huuko ja Tyrjälän kuoltua sopivasti. Luuletko sä, että mä tiedän, mikä kusetus teille nyt on menossa? Jaa. No, kerro mulle ihmeessä, koska mä en todellakaan tiedä, mistä sä puhut. Musta tuntuu kyllä, että se on ihan väärä kuva asioista. Tiedätkö, mä en tiedä, mitä Tuuli on sulle kertonut niistä Pirun vuoden tapahtumista, mutta totuus on, että kyse on puhtaasta väärinkäsityksestä. Älä viitti jauhaa paskaa. Luuleeko sä, että mä tiedän, mitä sille olisi käynyt ilman mua ja Tommia? Tuuli oli silloin syyn takettomassa mielentilassa. Se kuvitteli kaikenlaista ja ilmeisesti se on levitellyt niitä juttuja sullekin. Ja mä tiedän, että sen kaltaiset ihmiset saattaa olla tavattoman uskottavia. Tiedätkö, kun ne ihan aidosti uskoo niihin harhaisiin kuvitelmiinsa. Kuvitteleeko sä voivas puhua mutkin ympäri? Sinutkin! Tiedät kyllä. Anni. Mä olen varmasti myös tehnyt elämässäni virheitä, niin kuin kuten muutkin ihmiset, mutta tosiasia on, että ihmiset voi muuttua. Ja sitä alkaa arvottaa asioita uudestaan ja nähdä omat tekonsakin uudessa valossa. Ja sä tiedät, että mä olin todella lähellä kuolemaa silloin. Et tarpeeksi lähellä. Anni, mitä sä menetet, jos sä kuuntelet, miten mulla on oikeesti sydämeni? Vittu, sulla on mitään sydäntä, niin tule!